Terve kaikille. Tänään me käydään läpi Nurminen Logistiksin Q1-liiketoimintakatsausta, joka julkaistiin eilen. Ja tuo eilinen raporttihan oli yhtiölle kautta aikojen ensimmäinen Q1-raportti, sillä yhtiö siirtyi tämän vuoden alusta. Alusta alkaen neljä kertaa vuodessa raportoimaan tuloksensa. Aiemmin yhtiö raportoinut vain kahdesti vuodessa puolivuotiskatsauksen sekä sitten vuoden päätyttyä H2 koko vuoden kattavan katsauksen. Pidemmittä puheitta, Q1 sujui yhtiöltä erinomaisesti, että Q1-tulos oli oikeastaan jatkoa sille, mitä viime vuonna nähtiin. Eli viime vuosina oli yhtiölle ennätyksellinen, yhtiö ylisi lähes 17% vertailukelpoisen liikevoittomarginaaliin. Ja tuo vahva vire todellakin sitten jatku tässä Q1:llä, nimittäin yhtiö saavutti 40% liikevaihdon kasvun verrattuna vuoden takaiseen, ja myöskin liiketoiminnan rahavirta oli vahvalla tasolla lähes 8 miljoonassa eurossa. Vertailukelpoinen liikevoitto 5,9 miljoonaa euroa, eli se vastaa täsmälleen viime vuoden kannattavuustasoa 16,7%. Osakekohtainen tulos kasvoi myös vertailukaudesta ja oli 3 senttiä osakkeelta. Ja oikeastaan suuri mielenkiinto kohdistui tuossa raportissa poliittisiin lakkoihin ja niiden vaikutukseen yhtiön liiketoimintaan. Satamat oli kuitenkin useamman viikon kiinni ja terminaali- ja huolintaliiketoiminta on 2/4 Nurmisen liiketoiminta-alueesta. No, poliittisten lakkojen vaikutukset kuitenkin jäi sitten meidän ennakoimaamme pienemmiksi tai vähäisemmiksi. Oikeastaan ne koski ainoastaan selkeämmin juurikin noita kargoja, multimodal forwarding eli huolintapalveluja. Molemmissa tuli laskua merkittävästi vertailukauteen nähden, mutta sitten kuitenkin tuo rautatiet sekä Baltia kompensoi sitten nämä kahden segmentin kärsissä lakoista. Ja Baltia sekä rautatiet molemmat kasvo merkittävästi vertailukaudesta. Rautatiet kehittyy Nordrailin vetämänä 90% vuoden takaisesta, ja Baltiassa nähtiin 61% kasvua. Ja tuolla Baltiassa keskeinen ajuri oli lisääntyneet raaka-ainekuljetukset Keski-Aasiaan. Kannattavuus tosiaan erittäin vahva, samoin osakekohtainen tulos kasvoi. Sitten jos pelataan vähän eteenpäin, niin ohjeistus säilyy ennallaan. Nurminen Logistics arvioi vuoden 2023 tilinpäätöksessään, että liikevaihto sekä vertailukelpoinen liikevoitto tulevat kasvamaan tänä vuonna viime vuodesta. Ja tosiaan tähän ei muutoksia nyt raportti tuonut. Ja tuo ennustettu kasvu perustuu kasvavaan rautatieoperointiin yhtiön kohden markkinoilla sekä sitten energiaraaka-aine laivauksiin ja sitten myöskin Ruotsin liiketoimintanäkymiin. Ja tuosta Ruotsista itse asiassa sinällään ajankohtainen nosto, että nyt Q2:lla yhtiö avaa uuden yhteyden Uumajasta Göteborgiin ja sitten myöhemmin syksyllä Haaparannasta Göteborgiin asti. Eli Ruotsissa kasvua tulee tuohon palveluverkostoon. Tähän mennessä yhtiöllä Nordic Hubin yksi tärkeimpiä runkolinjoja on ollut tuolta Pohjois-Norjan Narvikista Etelä-Ruotsin Gävleen kulkeva säännöllinen konttijunayhteys, joka laitettiin pystyyn vuonna 2022, ja nyt sitten Ruotsissa ja Pohjoismaissa laajentuminen jatkuu tässä tämän vuoden aikana, ja yhtiö odottaa H2:lla uutta kannattavaa liikevaihtoa tuolta reitiltä. Ja nyt jos mietitään vähän tuota ohjeistusta, niin jo tuohon ohjeistuksen yltäminen, eli liikevaihdon ja vertailukelpoisen liikevoiton kasvu viime vuodesta olisi niin kuin erinomainen suoritus. Huomioiden se, että viime vuosi tosiaan oli ennätyksellisen hyvä tuloksen teon kannalta. Ja nyt tämä Q1-tulos kyllä enteilee erittäin positiivisia näkymiä loppuvuodelle huomioiden, että nyt lakot on takana päin ja yhtiö pääsee myöskin sitten parantamaan noita multimodal forwarding sekä terminaali liiketoiminnan tulosta, ja yhtiö kommentoikin, että uskoo Q1 jäävän noissa liiketoiminta-alueissa vuoden heikoimmaksi.
Ulkomaankaupan osalta yhtiö odottaa, että markkinat piristyy loppuvuotta kohden. Oikeastaan niin kuin sitten liittyen tähän epävarmaan toimintaympäristöön, mikä ei luonnollisestikaan ole yhtiön käsissä, niin Nurminen kertoo keskittymänsä kulujen hallintaan, fokusoituu tähän entistäkin enemmän, että varmistetaan sitten kilpailukykyisyyden säilyminen ja vahva tuloksentekokyky myös jatkossa riippumatta siitä, mitä ympärillä tapahtuu. Me nähdään tämä kyllä niin kuin, toki positiivisena asiana. No Nurmisen näkymät on hyvät. Osake on houkuttelevalla tasolla kyllä niin kuin hinnoiteltu, että tuloskunto on vahva ja näkymät tuon tulostason pysyvyyden osalta on kyllä ehdottomasti positiiviset. Ja kyllä mielenkiinnolla jäädään seuraamaan, miten nyt sitten Q2 ja tulevat kvartaalit tästä sitten etenee. Että yhtiöllähän on kovat ambitiot kasvattaa kansainvälistä rautatieliiketoimintaa, ja me nähdään, että toi kyllä pidemmällä aikavälillä on yhtiön kasvun kärki. No nyt kun kvartaaliraportointiin on siirrytty, niin tänä vuonna saadaan sitten tihemmin informaatiota yhtiön liiketoiminnan kehityksestä, ja sijoittajan kannaltahan tämä tietenkin on ehdottomasti positiivinen juttu. Läpinäkyvyys paranee esimerkiksi vuosipuoliskojen sisäiseen kausivaihteluun ja tosiaan tiheämmällä syklillä saadaan informaatiota virallisten raporttien muodossa. Puolivuotiskatsaus julkaistaan 1.8. ja sitten Q3 liiketoimintakatsaus tulee lokakuun lopussa ulos. Ja nuo on tosiaan ne seuraavat viralliset raportit ja tässä välissä jäädään sitten seuraamaan uutisvirtaa ja markkinan kehitystä ja mahdollisesti myöskin sitten yhtiön kommentteja liiketoimintaympäristön kehityksestä, mutta kaiken kaikkiaan vuosi alkoi erittäin vahvasti ja kannattavuusnäkymä on hyvä.